pyytää kiinnittämään huomiota seuraaviin asioihin. Kaikenlaisen romppeen viskely lavalle on ehdottomasti kiellettyä. Annathan kanssajuhlijoillesi rauhan nauttia esityksestä ilman minkäänlaista häirintää. Reivaaminen ynnä muu kreisivailaus on suotavaa, mutta katsothan, ettet mukiloi muuta bilekansaa sitä tehdessäsi. Vältäthän myös ylenpalttista kuvaamista, sillä puhelimesi saattaa estää näköyhteyden lavalle. Kiitos. Show sisältää vilkkuvia aloja, pyrotekniikkaa sekä voimakasta kielen käyttöä, kuten vittu, perkele sekä saatana. Saattavat esiintyä joko virusmuotoisina tai taivutettuina. Same in English. Let's go. Come on. Ja se taki kuli mankelin läpi, mut mitä vaan voi tapahtuu, ja näin siinä vaan kävi. Paska kun kohmeessa diiseli, pakko hehkuttaa. Pysytään niinku streetin stickeri, pakko hehkuttaa. Ja vedä huomioon puoleen kun virveli, kun tee tätä yläkilleri trippeli. Hashtag trendsetter jo Twitteris. Pubiruun niitä stadikalle nöykään hakkaus. Vaikka taas sulle sitä kuulematta paska koko pakkaus. Jos mietit onko mä ylpeä, tota vitus on selkeä. Siinä on sipeli vastaus sulle. Ja se kunniaks on muutama kattaus, muutama lastras, muutama satsaus. Maistunut mulle. Kyllä mä nautin sen hieman, mut ilman niitä muutama lisäkiloa haitun muuten. Vaikka vedä elä napina senä, koita parhaani mukaan vetää silloin kun mä vedän. Ja se taki kuli mankelin läpi, kun mitä vaan voi tapahtuu, ja näin siinä vaan kävi.